hyökkä. Oota. Lähtekää vaan. Tuolla on ikka. Tiukas siellä. Saatana. Onks kellä speedillä juoteli? Kellä speedi? Kalas ei oo mukana. Kalas pitää kakkosin täältä. Eikö muuta se jätkä? Ei tarvitse pidätellä yhtään. Lippaa. No kellä kuuli tässä? Kuulin. Mulla kuuli. Voitko vaan? Pari. Kuka toi tuo jo? Eikö toi Santeri Suomen kurssi? Joo. Tulkaa vaan!